Jussi Paasi tässä tervehdys. Täällä Radio Suomen taajuudella on tehnyt urheiluhulluja melkein 6 vuoden ajan. Ensi vuonna tehdään jotain uutta, nimittäin urheiluiltaa torstaisin. Seuraavaksi soiva aivan ylivoimainen joulubiisi iski syvälle teini-ikäisen Jussi-pojan alavatsaan ja sieluun 90-luvulla. Silloin kokoonnuttiin aina kun mahdollista kaverien kanssa yhteen tiettyyn porilaiseen kahvilaan, myös joulun aikaan. No ei aattona, kun se oli kiinni se kahvila, mutta melkein joka muu päivä siellä aina vuoden läpi käytiin. Ja siellä kuulin ekaa kertaa tämän. Olisiko ollut joulu 93 tai 94. Osui, upposi syvälle. John Lennon, Happy Christmas tai Happy Xmas, kuten biisin virallinen nimi kuuluu. Edelleen ajankohtainen. Hei, olen Anna-Kaisa Brenner, Ylen luontotoimittaja ja mua voi kuunnella esimerkiksi Metsäradiossa. Joulua odotellessa tulee usein kuunneltua Michael Bublén kappaletta It's Beginning to Look a Lot Like Christmas, jossa myös virittäydytään joulun tunnelmaan. Tuo kappale tuo mieleeni lapsuuteni lähiöjoulut Lahden Mukkulassa. Mä asuin kerrostalossa ja sen talon asukkaat kokoontui joka jouluaatto suuren ala-aulaan siinä meidän talossa. Sinne oli koristeltu kuusikynttilöineen ja tarjolla oli kuumaa glögiä. Elettiin 70-luvun alkua ja ihan koko talon väki tuli toivottamaan toisilleen hyvää joulua. Meitä oli kaikenikäisiä, monta sukupolvea. Mukana oli niin perheitä kuin yksineläjiä. Ja me lapset lauloimme kynttilät kädessä, joulupuu on rakennettu ja lopuksi kaikki tarttuivat toisiaan kädestä. Aikuiset ja lapset yhdessä ja me leikimme ja lauloimme soihdut sammuu. Tämä ihana aattoillan perinne jatkui vielä seuraavallekin vuosikymmenelle. Michael Bublén kappale on joulutunnelmaan nostattava ja ihan samalla lailla oikeastaan kuin oli se tunne jouluaattona, kun ovet alkoi illan pimentyessä kolahdella rappukäytävissä ja talon väki saapui glögiltä ja joulukuuselta tuoksuvaan kerrostalon ala-aulaan. Ehkä vielä jossain on voimissaan tällainen yhteisöllisyys, että seinänaapurin kanssa voi tanssia vaikka nissepolkkaa joulun kunniaksi. Haluan toivottaa tämän kappaleen myötä Radio Suomen kuuntelijoille oikein lämmintä joulun tunnelmaa. Ho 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 ja reipasta joulua. Peltsi tässä. Katsomis- ja kuulemisvinkiksi joulun ja vuodenvaihteen aikaan uusin kausi Peltsin toinen luontosarjaa Yle Areenassa. Sieltä löytyy muuten kaikki meikäläisen tekeleet, niin TV-ohjelmat, podcastit kuin yli 150 Yle Puheeseen tehtyä haastatteluakin. Että siinä pikku savotta. Mutta nyt jouluasiaa. Mua on aina jotenkin pikkusen häirinyt joulussa tää järkyttävä materia ja kuluttaminen. Tosiasia on se, että me hukutaan tavaraan. Joululahjan pitää olla kestävä ja sellainen, minkä tarpeellisuudesta ei jää pienintäkään epäselvää sen saajalle. Näin me taidettiin Juuso ja Juhalahden kanssa ajatella jo 2000-luvun alussa, kun ensimmäinen Yle X:n joulubiisi syntyi. Kyllähän se näin on, että pätäkkä eli fyrkka eli raha, se on paras joululahja. Heipä hei, tässä Paula Vilén. Tuotan ja toimitan Ylelle maailmanpolitiikan arkipäivää ohjelmaa. Ja nämä kansainvälisen politiikan aiheet ovat kuluvana vuonnakin olleet melkoisen synkkiä, joten tähän kaikkein oivallisen irtautumisen tuo mielikuvitusta ruokkiva lumiukko-animaation tunnuslaulu Walking in the Air. Tuo tajanomainen lento piti nähdä lapsena joka jouluaatto. Ja nyt aikuisenakin nuo sävelet vievät aikaan ja paikkaan, jossa ei ole kriisejä eikä sotia. Lentäkää tekin tänä jouluna lumiukon kainalossa hetkeksi pois maailman murheista. Joulurauhaa, hyvät Radio Suomen kuuntelijat. Yöradiosta ja Kansanradiosta Lasse Olkinuora, terve. Meneekö se muuten kaikilla muillakin niin, että lapsena sitä on todella innoissaan joulusta, sitten nuoruudessa se innostus vähän laantuu ja sitten kun nuoruus on jäänyt taakse, niin joulusta tulee taas vähän merkittävämpi, vai olenko se vaan minä?
Oli miten oli, yksi joulunajan harrastus, jota haluaisin ehdottomasti kaikille suositella, on yökävely. Oman uskalluksen mukaan tietysti. Kun juuri ketään ei ole liikkeellä, eli siis talonväki nukkuu, lumi narskuu kenkien alla ja sen lisäksi ei kuulu mitään muuta kuin oma ajoittainen niiskutus. Ja sitä tallustamista lumen lisäksi valaisee ikkunoiden ja parvekkeiden ja takapiojen jouluvalot. Jos haluaa kokea aivan valtavan rauhallisen hetken, todella olla ihan vaan itsensä kanssa, niin sitten hopi yökävelylle. Yön hiljaisuudessa muuten pakenee myös suosikki joululauluni päähahmo. Minä ihan joka kerta ilahdun siitä, kun kaukokaipuusta kärsivä Mikko pääsee Mallorkalle kiipeämään siellä palmuun ja huutamaan, että Pippi juu. Eli Mikko Sika Mallorkalla soimaan. Minä toivotan mahdollisimman rauhallista joulua. Mä oon Susanna Vainiola Kissankehdosta ja sitten mä teen myös täällä Yle Radio Suomessa, mä teen myös ton Laineen Pekan kanssa aina välillä kaikenlaisia juttuja. Ja mä tykkään itse asiassa joulun ajasta aika paljon. Mä oon huomannut, että monille mun kollegoille se on semmoinen vähän jotenkin pakollinen rasti, että taasko pitää soittaa niitä joululauluja, mutta mulle se on aina semmoinen mieluinen asia. Ja nytkin mä huomaan tässä, kun mä mietin, että minkä kappaleen mä nyt valitsisin teille joulutervehdykseksi, niin mun oli tosi vaikea päättää, että mikä se voisi olla, koska on niin monia sellaisia, jotka kuuluu mun joulutraditioihin, mitä mä aina soitan. Ja mä valitsen aika paljon usein myös sellaisia ei niin suoraan joululauluja. Eli kun mä virittäydyn siihen tunnelmaan, niin sit helposti mä löydän niitä jouluviboja vähän sieltä ja täältä. Ja sillä mä valitsinkin nyt tähän tällaisen, joka sopii mun mielestä erittäin hyvin taas tämmöisiin maailman aikoihin. Tämä Nick Lowe aikoinaan kirjoittama viesti What's so funny about Peace, Love and Understanding. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin hän on aikanaan tehnyt tämän biisin vähän sellaiseksi, että siinä puhuisi sellainen vanha hippi, muistuttaisi vähän näistä hyvistä pehmeistä, lämpimistä arvoista, mutta sitten siitä on tullut kyllä semmoinen oikeastaan melkein sydäntä särkevää, jostain syvältä kumpuava toive, että niin kuin oikeasti, että mitä vikaa näissä asioissa on. Peace, Love and Understanding. Ja sen takia tämän myötä haluan toivottaa kaikille oikein ihanaa, rauhallista ja lämmintä joulua. Hei, olen Jan Fredriksson Ylen radiouutisista. Olen ollut Yleisradiossa jo yli 25 vuotta, tehnyt koko ajan uutisia täällä Pasilassa. Uutistyö on välillä erittäin hektistä ja sen takia rauhoittuminen joulun aikana on minulle henkilökohtaisesti hyvin tärkeää. Sylvian joululaulu on laulu, joka tuo mieleen edesmenneen mummoni. Se oli hänelle tärkeä kappale ja sitä kautta myös minulle. Tämän kappaleen myötä haluan toivottaa teille kaikille oikein hyvää ja rauhaisaa joulua. Heipä hei, olen Maija Salminen Radio Suomesta. Joulu on ihanaa aikaa, sitä on kiva alkaa rakentaa pikkuhiljaa ihan hyvissä ajoin. Rakentelu liittyy itselläni lähinnä valoihin. Kauniita jouluvaloja sopii viritellä jo ihan ajoissa pimenevien päivien iloksi. Valo onkin tärkeä elementti jouluna, oli kyse sitten elävistä kynttilöistä tai muista näteistä jouluvaloista. Niiden sävy on muuten tärkeä ja olennainen asia. Niiden pitää olla lämmintä vaaleaa, ei mitään kylmiä sävyjä. Joulumusiikki on myös tärkeää. Kaikkein ultimaattisin hetki on Jussi Björlingin O Helganat aattoiltana kaikkien tohinoiden jälkeen punaviinin ja suklaan kanssa nautittuna. Jos taas kaipaa rillumareita, voisi pistää pyörimään vaikka just Denimisen hip-hop-ryhmän Julien kappaleen. Ruotsalaiset tekevät paljon hyvää joulumusiikkia, sillä varsinainen valintanikin tulee Ruotsista. Aika harvoin innostuin uusista joulukappaleista, mutta nyt kolahti. Ruotsin ihmepoika Måns Zelmerlöw taitaa onnistua kaikessa, mitä tekee. No, ollakseni ihan rehellinen, luulin ensin, että laulaja olisi Michael Bublé. Aika lailla samalla hunajapurkilla ollaan. Mutta ei, se olikin Måns ja hänen laulunsa Christmas, Christmas Everywhere, jossa on sopivasti jotain uutta, jotain vanhaa, jotain lainattua ja jotain punaista. Tämä laulu toivottakoon jokaiseen torppaan lämminhenkistä joulua.
Linda Vettanen tässä. Yleensä mua kuulee Radio Suomen päivässä, mutta mä oon myös erittäin kova jouluihminen ja tykkään oikeastaan kaikesta joulujärjestelyssä ja valmistelussa. Mä oon kasvanut 80-luvun lopun ja 90-luvun alun amerikkalaisten elokuvien parissa. Ne on vaikuttanut aika paljon myöskin mun käsitykseen joulusta. Sellaiset nimet kuin Chevy Chase tai Yksin kotona saattaa soitella jonkun kelloja. Mä tykkään siitä, että asiat ei ole niin vakavia ja se lopputulos on ihan hyvä, vaikka kaikki ei meekään niin kuin ehkä joku on alun perin suunnitellut. Mä en nyt muista, soiko tämä nimenomainen kappale jossain jouluelokuvassa, mutta meillä kotona silloin, kun mä olin lapsi, niin tämä soi moneltakin jouluseedeltä ja tämä tarina on aina kiehtonut mua. Nyt kun tässä elää tämmöisiä lapsiperhejouluja, niin tässä kappaleessa ilahduttaa se, että tai niin mä ainakin tätä tulkitsen, että siinä sen kaiken joulun valmistelun keskellä, kaiken sen ehkä kevyen hikoilunkin keskellä, niin vanhemmilla on aikaa toisilleen ja on keskenään vähän säpinääkin ja se lämpö sitten leviää siitä ihan joka suuntaan. Tämän kappaleen nimi on I Saw Mommy Kissing Santa Claus ja sen esittää Jimmy Boyd. Mun nimi on Olli-Pekka Kursi. Mä olen Radio Suomen aamuissa töissä täällä Helsingissä ja Uudellamaalla. Ja sen lisäksi olen yksi juontajista 6:30 perjantai-lähetyksissä. Mun toivekappale, se vie omissa muistoissa 90-luvun alkupuolelle yläasteelle. Silloin meillä oli yläasteella enkun maikkana Tarja-niminen henkilö, joka aina joulun alla kuuntelutti englanninkielisiä joululauluja. Ei ainoastaan kuunneltu niitä pulpettien takana, vaan niihin liittyy myös tehtäviä. Tällainen Fill the Blanks-lomake. Siihen oli opettaja kirjoittanut joululaulusanat ja sitten poistanut näistä sanoituksista muutamia sanoja. Ja näin ollen tarkkana piti kuunnella joululaulua, sen tekstiä ja sitten täyttää ne puuttuvat sanat siitä joululaulun sanoituksesta. Eli tämmöinen perinteinen Fill the Blanks. Sitten kun tämä varsinainen kuuntelutehtävä oli tehty, niin me nähtiin tämän biisin musiikkivideo. Aivan uskomatonta. Ei mun kotona ollut MTVtä eikä muitakaan kaapelikanavia ja musiikkivideot eivät olleet missään nimessä niin arkipäiväistä asiaa kuin nykyään. Ja tämä kappale, tämä oli hyväntekeväisyyskappale, jonka muistaakseni Bob Geldof sai aikaan, pyöräytti ison pyörän käyntiin ja kokosi sen hetken, sen ajan huippuartistit yhteen ja lopputuloksena syntyi kappale Do They Know It's Christmas, jolla kerättiin rahaa apua tarvitseville Afrikan maanosaan. Tämä on mun joululaulutoiveeni. Edelleen mielestäni yksi parhaita klassikkojoululauluja ja tietysti vahvasti oman aikansa kuva. Hyvää joulua kaikille!